miksi mulla on tää kanava? Miksi aina uudelleen ja uudelleen mä koen sen tärkeäksi, että tää kanava on? Ja että mä oon tehnyt nämä videot tänne, mitä mä oon tehnyt, ja jatkan niiden tekemistä. Miksi mä uskon siihen, että se pieni muutos, mitä mä näytän ihmisille, voi olla tosi iso vaikutus. Musta se on kiva ajatella, helppo ajatella, yksinkertainen ajatella, että jonkun ison suuren ongelman yksinkertaistaminen, yhden yksilön arkeen, konkretisoiminen ja sit sen kautta kokee, että on tehty muutosta. Ja sit aina tietyn väliin muistaa, ai niin joo, täällä on joku merkitys, täällä on niinku isompi merkitys noihin isoilta niinku tosi vaikeilta tuntuviin niinku asioihin, tavallaan ongelmiin. Niinku vaikka eläinteollisuus, ruokateollisuus. No eläinteollisuus on se niin kuin, tuotantotalous, siksi se sanotaan. Niin kuin, että se vaan, että tekee oikeasti ihan hiton hyvää ruokaa, mutta tekee sen niin kuin, kasviksista ja vegaanivaihtoehdoista. Niin se on mahdollista. Ja on mahdollista syödä ihan helvetin hyvin niin kuin, maltaa ja siitä tulee niin kuin, täysolo, jaksava olo ja kaikki nämä terveydelliset, niin kuin, että ne pystyy silti pysyä tasapainossa. Niin, että kääntää niin kuin, sen niin kuin, ahdistavan ongelman, että niin kuin, eläinteollisuus toi tuotantoteollisuus ja kuinka raskasta se on maailmalle, kääntää sen niinku yksinkertaisesti siihen, okei, mä voin ruokkia itteeni todella monipuolisesti kasviksilla ja kaikilla mitä niinku mä haluun siinä puitteissa ja niinku oikeasti silleen tutki, niinku explore. Sitä niin kuin kasvisten mahdollisuuksia. Kasviksilla mä nyt tarkoitan ihan kaikkea ruokaa, mikä ei ole eläinperäistä. Ihan kaikki. Ja tota, se, että mä oon ollut koulussa, ollut ravintoloissa, työharjoitteluissa, missä tälleen on saatu tehtyä todella laadukasta ja hyvää ruokaa ja jopa kansallisesti voittanut kilpailun useamman kerran, tai no kerran ainakin just silloin kun mä olin siellä harjoittelussa, niin se voitti kansallisen menestysreseptikilpailun kasvisruoka-aines, tai niinku se eines. Niin että tonkin mä oon saanut kokea nyt siitä asti, kun mä oon alkanut vegaaniksi ja just tehnyt näitä videoita ja sit mennyt niinku tavallaan jonkunlaisen vaiston varassa ja just mennyt sinne kouluun ja sit viimeiseen harjoitteluun vielä. Ja jos saan huomauttaa, niin mä en siis todellakaan tiennyt, että se oli voittanut niitä Suomen menestysreseptijuttuja. Mä menin vaan sinne, kun mä ajattelin, että okei, menen Turkuun tai Helsinkiin vikaa harkkaa. Ja sit vaikutti siltä, että Turussa olisi niinku ravintoloita, missä on niinku vielä enemmän vegaani, niinku vegaanipainotteisesti, eikä pelkästään kasvis tai sille, että niinku luonnontuote niinku suuntaa. Että siellä oli sillä, että oli niinku se, ja sitten oli vielä se, että okei, se on pääosin vegaanista. Niin sitten mun niinku katse meni Turkuun, ja mulla oli Turussa myös niinku, yöpaikka, tai siis tälleen niinku, majoittumismahdollisuus, kotimahdollisuus. Niin se oli niinku semmoinen aika luonteva vaihtoehto. Niin sitten jäi kaksi vaihtoehtoa ravintoloiksi, kumpaa mä haluan hakea. Niin sitten sen menun perusteella, mikä netissä oli, mä katsoin kummankin niinku menu, mitä ruokia siellä saisi harjoitella. Niin sitten mä valitsin tämän kuoriravintolan, ja sitten just siinä vuonna ne oli taas osallistunut siihen Suomen menestysreseptikilpailuun. Ja sitten ne voitti sen. Ja niin kuin mä näin sen, kun ne kehitteli sit tuotetta siinä, kun mä teen niin kuin omaa harkkaa siinä, mitä nyt sitten mä oon tekemässäkään siinä. Niin sitten ne niin kuin on tehnyt siinä samalla sitä fallero-tuotetta. Niitä falafel-palloja. Mitkä siis falafelit oli semmonen, kun siellä on se lounas niin kuin iso juttu siinä ravintolassa. Että joka niin kuin päivä on se lounasbuffet. Ja sitten viikonloppuisin, ainakin silloin niin oli niinku, että viikonloppuisin oli sitten myös a la carte illalla, niin se lounaalla oli aina sitten näitä tämmösiä itse tehtyjä falafeleita ja kaikenlaista tosi niinku laaja kattaus siihen, että miten niitä sit niinku voi, että esim. Tortilloit tai riisinkaa tai sitten niinku salaattina vaikka. Ja sitten oli tietysti myös erillinen joku lounasannos aina, minkä et voi ottaa sitten vaikka sen. Tää nyt meni melkein kuorimainokseksi. Mut niin, että se pointti vaan, että miksi tämä kanava on, niin just tämä, niinku, että joku semmoinen niin niinku, ns. Ahdistava vaikea asia, kuin vaikka toi tuotantoteollisuus, mikä on voinut tuottaa niinku, päänvaivaa ja sellaista, että voi hitto, miten tähän, eihän tätä voi ratkaista millään, että niinku, yksilö jää sillä niinku, voimattomaksi sen alla. Sitten on sillä, okei, mitä mä oon pystynyt tekemään on se, että mä oon löytänyt niitä vaihtoehtoisia ruokia, niinku ruokavalion siis kokonaisuudessaan, ja sitten opetellut laittamaan sitä ruokaa, opetellut niin kuin itsestäni, että miten mä haluan syödä ylipäätään ja mikä musta tuntui hyvälle. Ja sitten mä menin sinne kouluun opettelemaan lisää ruoanlaittoa. Niin että se niin kuin semmoinen jyvänen, miksi mulla on tää kanava? Tässä on muitakin syitä, että niin kuin voin jakaa tälleen rennosti omaa niin kuin elämää silleen luovuutta ja tollaista. Se niin kuin auttaa mielenterveyteen. Ja se, että mä oon tehnyt silloin 16-vuotiaana videoita, niin sitten jotenkin se tuntuu, niin kuin, että mä pidän yllä sitä niin kuin innovatiivisuutta tai sellaista seikkailullisuutta ja sellaista, mikä niin kuin silloin tavallaan puhkesi kukkaa ehkä niin kuin just enemmän. Ja sitten tämä, että niin kuin todella vaikean asian saisi niin kuin kiteytettyä ihan semmoiseksi käsin kosketeltavaksi niin kuin mahdollisuudeksi. Että mikä se mukavampaa on, jos
yhtään tykkää laittaa ruokaa, niin leikitellä ja kokeilla erilaisia juttuja, niin kuin oikeasti halu ravita itseä, niin siinä samassa. Ja sitten kuitenkin voi luottaa, että se on terveellistä. Voi luottaa, että tulee niin kuin tyytyväinen olo tai semmoinen. Niin tavallaan ehkä se on se tarkoitus, että tämmöinen niin kuin stressaava ongelma, niin pystyy sen tuoda niin kuin käsin kosketeltavaksi. Tässä on annos. Älä mieti sitä globaalia hämminkiä, vaan nauti tämä annos ja anna sen vaikuttaa suhun. Ehkä se on se, mikä niin kuin voisi olla se ydinviesti tällä kanavalla. Ja se, että se mulla on ollut se aikaisempi kanava, niin sieltä niin kuin tulee myös tätä tällaista niin kuin sisältöä tähän myös. Niin kuin noi vaihteriaiheet, ehdottomasti ne niin kuin kumpuaa sit sieltä. Mut silloin mä jo halusin tehdä ruokavideoit sinne kanavalle. Mut siinä kävi sit kaikkea, että mä en voinut enää pitää sit kanavaa. Mutta päätin, että en sitten halua niin kuin sitä kanavaa pitää julkisena. Niin kuin johtuen häirinnästä suoraan sanottuna. Mä olin niin nuori, niin mä en halunnut kokea sitä sellaista siinä kohtaa. Mut joo, mä haaveilin aina, että mä olisin siellä Amerikassakin tehnyt niin kuin videon tai videoita eri ruuista, mitä mä siellä tein. Et mä aina haaveilin sellaisesta videosta. En varmaan ole koskaan sitä tekemään, mutta vähän mä voin tän sanoa. Niin tämmönen aasinsilta tänne todella ruokapainotteiselle kanavalle sit taas. Niin semmonen video, että mä olisin tehnyt niinku, siis tonin hassu, niinku, että mä olisin tehnyt peanut butter sandwichin. Mä olisin näyttänyt, miten tehdään Amerikan peanut butter sandwich. Musta se oli niin sepä idea. Mut sitten mä, niinku siinä tuli niitä muuttoja kaikkea, niin mä en ehtinyt koskaan tekee sellaista videoa. Mutta ei tässä nyt muuta. Et vähän jos sillä, että miksi tää kanava on, mikä niinku mun ehkä semmonen toive olisi, että täällä voisi olla vaikutus, niin olisi ehkä toi. Et voidaan niinku yhdessä vähän niinku jättää se stressi. Niistä niin kuin esimerkkinä tuotantoteollisuus, eläinteollisuus. Vois, niin kuin sen, se on niin, kuin niin semmoinen juttu, niin voisi sen niin kuin tavallaan neutralisoida. Ja sillä okei, no tehdään mitä me voidaan. Katsotaan mihin se vie. Mut joo, tässä vähän tällaista rentoa chitchat sisältöä. Niin kiva jos oot kattonut näitä videoita joskus tai niin kuin nytkin tämän videon. Et suuri kiitos. Ja ei kannata pelkää muuttaa maailmaa. Jos susta tuntuu siltä, että sun pitäisi tehdä niin, niin se on todennäköisesti, että sun pitäisi tehdä niin. Joo, kiitos kaikesta tuesta, seurasta, katselukerroista, kaikesta. Ja mä niin kuin häippään tästä nytten, niin nähdään.